Hei, olen joogaopettaja, Wisdom-jogan perustaja ja Burnout to Balance-valmennuksen kehittäjä. Haluan kertoa sinulle Burnout to Balance-valmennuksesta, jonka olen luonut sinulle, joka olet kokeillut lukuisia eri menetelmiä, mutta et ole löytänyt selkeää ja kokonaisvaltaista tapaa palautua. Monet kokeilevat yksittäisiä keinoja, joogaa, hengitysharjoituksia, meditaatiota tai ravintomuutoksia, mutta ilman ohjausta ja selkeää kokonaisuutta voi olla vaikea tietää, mikä todella auttaa. Burnout to Balance on sinulle, jos kaipaat yhden opettajan, joka ohjaa sinut askel askeleelta kohti tasapainoa ja kestävää hyvinvointia. Burnout to Balance ei ole vain valmennus, se on kokonaisvaltainen matka kohti tasapainoa ja hyvinvointia. Jos tunnet itsesi jatkuvasti väsyneeksi ja olet kokeillut monia eri keinoja palautumiseen, mutta et ole löytänyt selkeää suuntaa, tämä valmennus on sinua varten. Moni testaa yksittäisiä menetelmiä, joogaa, hengitysharjoituksia, meditaatiota tai ruokavaliomuutoksia, mutta ilman kokonaisvaltaista lähestymistapaa tulokset jäävät usein lyhytkestoisiksi. Burnout to Balance auttaa sinua yhdistämään nämä elementit, jotta palautuminen on kestävää ja oikeasti toimivaa. Tässä valmennuksessa tärkeintä on hidastaminen ja hermoston tasapainottaminen. Opit rauhoittamaan kehon ja mielen lempeillä menetelmillä, jotka eivät kuormita sinua entisestään. Jooga ja hengitysharjoitukset tukevat tätä prosessia, auttaen sinua löytämään uudelleen kehosi luonnollisen rytmin. Syvemmälle tasolle mennään alitajunnan ohjelmoinnilla. Itsehypnoosin ja meditaation avulla voit vapauttaa uupumusta ylläpitäviä ajatusmalleja ja rakentaa uusia, hyvinvointia tukevia tapoja. Hyvinvointi ei ole vain mielen tasapainoa, vaan myös kehon hoitamista. Ravitseva ruoka ja oikeat ravintolisät tukevat kehosi uudistumista ja auttavat palautumaan. Lisäksi valmennuksessa korostuu myötätunto ja itsensä rakastaminen. Näitä ilman ei voi syntyä pysyvää hyvinvointia. Opit kuuntelemaan itseäsi ja elämään sydänlähtöisesti, juuri oman näköistäsi elämää. Palautumisen kannalta myös kehon hellävarainen puhdistaminen on tärkeää. Burnout vaikuttaa kehon luonnollisiin puhdistusprosesseihin, joten tässä valmennuksessa tuetaan kehoa lempeillä ja luonnollisilla menetelmillä. Lisäksi unella on valtava merkitys. Ilman laadukasta lepoa palautuminen ei ole mahdollista. Saat käyttöösi menetelmät, jotka auttavat sinua nukkumaan syvemmin ja heräämään virkeämpänä. Burnout to Balance. Valmennus on rakennettu niin, että se on helppo ottaa osaksi arkea. Sen tavoitteena on palauttaa kehosi ja mielesi luonnolliseen tasapainoon, ilman suorittamista ja ylimääräistä kuormitusta. Saat käyttöösi erityisesti burnoutista palautumiseen suunnitellut joogaharjoitukset, jotka eivät kuormita kehoa, vaan tukevat hermoston palautumista ja lisäävät kehon liikkuvuutta ja elinvoimaa. Hengitysharjoitukset eli pranayama-tekniikat auttavat hallitsemaan stressiä ja säätelemään energiatasoja päivän aikana. Meditaatio ja itsehypnoosi ovat tärkeä osa valmennusta, sillä ne tukevat mielen ja kehon yhteistyötä. Ohjatut harjoitukset auttavat sinua päästämään irti stressistä ja rakentamaan uudenlaista rauhaa ja vakautta arkeen. Unen tukeminen on yksi ohjelman keskeisistä osista. Valmennuksessa opit, miten voit tukea unenlaatua luonnollisesti ja luoda rutiineja, jotka auttavat sinua siirtymään rauhalliseen ja palauttavaan uneen. Ravinto ja ravintolisät ovat tärkeässä roolissa kehon uudelleenrakennuksessa. Saat selkeät ohjeet siitä, millainen ravinto tukee hermoston ja kehon toipumista, sekä mitä ravintolisia voit hyödyntää palautumisen tukena. Lopuksi ohjelma auttaa sinua tekemään elämäntapamuutoksia askel kerrallaan. Muutosten ei tarvitse olla suuria kerralla, vaan pääasia on edetä lempeästi ja johdonmukaisesti kohti pysyvää hyvinvointia. Liity mukaan Burnout to Balance-valmennukseen. Anna itsellesi lupa levätä ja löytää tasapaino uudelleen. Burnout to Balance-verkkovalmennus ja applikaatio saatavilla toukokuussa. Yksilö- ja ryhmävalmennuksista tiedotetaan erikseen kevään aikana. Lisätietoja saa minulta.